Joo, eli me käytiin tänään Tukholmassa shoppailemassa ja mä ajattelin esitellä teille mun ostokset. Mä ekana aloitan tämmöstä pienemmästä, mä ostin tämmösen. Niin. Ja tää maksoi 40 kruunua, eli jotain päälle 4 euroa, tai vähän alle 4 euroa varmaan. Sitten mä ostin Kuubuksesta tämmösen sinisen paijan. Tämmösen. Se maksoi 14,90 euroa. Mä sanon nyt eurossa nää loput, kun mulla on eurolaput. Sitten mä ostin Jinotrikosta 2 samanlaista paitaa eri väreissä, vaan nämä maksoi 14,95 kappale. Yksi on tämmönen pinkki, nää oli tosi hienoja ja kivoja. Tämmönen pinkki. Ja sitten mä ostin samanlaisen, mutta valkoisena. Tämmösen. Sitten me käytiin Hollisterilla. Kun siellä oli Hollisteri ja siinä ei ollut pitkä jono, niin mä ostin sieltä farkut. Nämä maksoi 74 euroa. Ja nämä oli ihan tosi hienot. Tämmöiset valkoiset, sit niissä on reijät valmiina. Isi tykkää. Tämmöiset. Ja sit mä ostin tän pipon Ohiosta. Siinä lukee Badass ja se maksoi, missä mun kuitti on? Täällä. 149 kruunua. Eli vähän päälle 14 euroa, varmaan 15 euroa suurin piirtein maksaa. Sitten ne oli tämän päivän ostokset. Mä ostin viime kerralla, kun me käytiin Tukholmassa, niin mä esittelen nekin. Niin mä ostin glitteristä kukkaron. Tämmösen valkoisen hienon. Sitten mä ostin Ohiosta kans Obein paijan. 129 kruunua. Maksoi tämmönen hieno. Sitten mä ostin H&M:stä tämmösen hienon pitsipaijan. Tai tässä on tämmönen ja sit se on selästä ylhäällä tommonen pitsi. Ja tää maksoi 159 kruunua. Sitten mä oon hukannut tän paijan kuitin, mutta oli tosi hieno. Mä ostin tän, mistä mä tän ostin? Big Boxistako? Niin Big Boxista ostin tämmösen pupparin. Siinä lukee Take me out of here. Semmonen paita. Ei mulla sitten muuta. Menikö se pois?